Reiko Tönisberg, sä oot ollut tässä Pärnun Summer Cupissa pitkään mukana, onko oikeassa? No joo, että mä olen ollut täällä jo nyt vuosista 99 niin kuin jalkapallossa, Pärnun jalkapallossa sisällä. Ja meidän jalkapalloklubi FC Vaprus on niin kuin tämä turnaus sen luoja ollut ja olen ollut niin kuin alusta asti. Pärnun Summer Cuphan on, tai yleensäkin tämä touhu täällä Pärnussa on paljon muutakin kuin tämä yksi turnaus, niin haluaisit sä kertoa vähän mitä esimerkiksi tuossa taustalla tapahtuu ja miten se liittyy sinuun? No joo, että jos me puhutaan Pärnun jalkapallosta, sitten varmasti pitäisi esimerkiksi näyttää tämä pallo, että tämä ei ole ihan tavallinen jalkapallo, vaan se on rantajalkapallo. Ja Pärnun Nokia on niinku just rantajalkapallo sen takia, että meillä on ihan hyvät hiekkarannat ja meillä on se maisema. Ja toinen semmoinen iso juttu on golfin turnaus. Että se on myös niinku aamulla mennyt pyörimään ja se on Valkerannan golfin klubissa ja siellä on yli 40 osanottajaa. Vielä päivän toisella puolella me pelataan niinku jalkapallogolf. Jalkapallogolf, kuulostaa kyllä mielenkiintoiselta. Tosiaan täällä jalkapallogolfia pelataan. Reiko järjestänyt tällaisen hieman erilaisen lain tänne. Ja eikö sulla ole ihan valmennuskokemusta tästä beachfootiksesta? Tänä päivänä olen myös Eestin maajoukkueen päävalmentaja ja olemme nyt 2 viikon päästä menemään Moskovan EM-kison kvarsintaotteluun. Beachfootiksen, joo. Kiitos. Otetaan loppuun vielä 3 nopeata. Mä annan 3 sanaa. Sä sanot heti mitä tulee mieleen. Pärnu. Aurinko, ranta ja iltaelämä. Iltaelämä, hyvä. Suomi. Rauhalliset, smart people ja meidän veljet. Meidän veljet, hienoa. Ja sitten viimeisenä Brasilia. Naiset. Reiko, kiitos tästä. Mulla olisi tässä vieressä nyt hyvä ystäväni, kollegani ja esimieheni Jarkko Paloniemi. Morjesta. Moro moro. Sulla olisi parin tunnin päästä pesispeli tuo kotipuolessa, mutta taitaa täälläkin ihan niinku kelvata olla niin sanotusti. No joo, muutama ensimmäinen päivä reissusta oli aika kiireisiä. Nyt rupeaa pikkuhiljaa rauhoittumaan ja pääsee nauttimaan vähän tästä rannastakin. Kerros hei vähän miltä on näyttänyt täällä yleensä. Sä oot useammin käynytkin niin Joo, no kokonaisuutta ajatellen, jos puhutaan noin 1400 asiakkaasta, niin kaikki on mennyt erittäin hyvin. Pieniä säätöjä aina, jotakin aikataulutuksia ja muita, niin niitä mahtuu tuollaiseen porukkaan, mutta siis tosiaan kokonaisuus niin mennyt erittäin hyvin. Joo. Hyvä. Hei, kuka voittaa jalkapallon MM-kisat? Argentiina. Toivotaan näin. Ei oikeastaan muuta tässä vaiheessa, niin kiitos Jarkko ja